Tervetuloa Suomen hevoset. Nyt voidaan ottaa teidän taporit. Ja tässä areenallahan me näemme kaikkia erilaisia Suomen jalostussuuntia. Ratsusuunta edustaa 6-vuotias Ruuna Vilinen Voitto. Voitto sieltä nousi käsi pystyyn. Ja hevosen isä on Laston Leka, emä Harjuni Vilinen. Ja Vote pärjäsi 4-vuotiaana hienosti ypeän laatuarvostelussa. Ja nyt tavoitteet ovat syksyn kasvattajakilpailussa. Ravisuuntaa edustaa 15-vuotias Ruuna Järvi Turo. Sieltä heiluu käsi. Isä Turo, emä TV-tähti. Järvi Turo on juostut 115 starttia, joista 8 monttilähdössä. Sen volttiennätys on 26,9 ja tienattu voittosumma on 21 345 euroa. Nykyään Järvi Turo toimii Osaralla opetushevosena. Ja työhevosta edustaa Ruuna Janssoni. Sieltä löytyy. Nyt tuli heti taputukset, kun lähti lakki päästä, niin saatiin Janssonille taputukset. Isä Jannu, emä Emi. 20-vuotias Janssoni on toiminut lähes koko ikänsä hämeenkyröläisen Ylätalon luomotilan työhevosena. Eli siinä on kyllä hevonen paikallaan.